Nasta Soppi palvelee asiakkaitaan Nastolassa, Muurarintiellä sijaitsevassa myymälässämme. Meillä on monipuolinen valikoima erilaisia sisustustuotteita, kuten tyynyjä, torkkupeittoja, lakanoita, päiväpeitteitä ja paljon muuta. Meiltä löydät myös sisustuskankaat, vaatetuskankaita sekä ompelutarvikkeita. Suunnittelupalvelumme ideoi sinulle ammattitaidolla näyttäviä kokonaisuuksia ja hauskoja yksityiskohtia. Verhosuunnittelija tulee käymään paikan päällä ja tekee useamman erilaisen verhosuunnitelman, joista voit valita itseäsi miellyttävän vaihtoehdon. Kangasvaihtoehtomme sisältävät myös erikoisempia keskieurooppalaisia sisustus- ja verhokankaita. Ompelemme ja suunnittelemme verhosi valmiiksi ja tarvittaessa tulemme myös ripustamaan ne paikoilleen. Tule käymään tai ota yhteyttä. Suunnitellaan yhdessä juuri sinun makusi mukainen ratkaisu. Nastasoppi.fi